No niin, moikka kaikille. Ostosten esittelyä nyt luvassa. Tätä oli pyydetty, näitä ihan hirveän paljon näitä ei ole, mutta on kuitenkin muutamia semmosia esimerkiksi juttuja tänne kotiin, sitten muutamia vaatteita, sisustusjuttuja, kauneusjuttuja ja tämmösiä. En tiedä onko tässä kaikki. Todennäköisesti ei, mutta mä esittelen ne sitten myöhemmin. Ja aloitetaan näillä Elloksen jutuilla. Mä sain tosiaan blogiyhteistyön kautta Ellokselle lahjakortin. Ja tietenkin yllättäen tilasin sieltä kotijuttuja. Ja mä tilasin tämmöiset kaksi pussilakanasettiä. Ne näyttää tältä. Mä voin tähän alas vaikka linkata nää, niin näette miltä siellä Elloksen sivulla oli hyvä kuva, miltä ne näyttää niin kuin in action. Koska mä en ole nyt viittinyt avata näitä, koska mulla on aika paljon kaikkia lakanoita, niin mä ajattelin, että mä en avaa näitä ennen kuin sitten kun minä laitan nämä tai otan käyttöön. Mut nyt mulla on toiset lakanat, niin ne on nyt ollut paketissa. Ne on ihan superkivat ja ne oli ihan älyttömän halvat. Siis ne maksaa, mun mielestä ne oli normaalisti 15 €, mutta nyt ne oli oli ne 10 niin setti, eli 20 nämä 2 settiä. Ja tästä tulee tosiaan pussilakana ja tyynyliina niin kuin yhdessä setissä. Sitten Ellokselta tilasin myöskin, mä oon kuolannut näitä siitä lähtien kun nämä Ellokselle tuli. Eli nämä Crisp-Holmin tyynyliinat, koristetyynyliinat, nämä on toiselta puolelta niin kuin erinäköiset kuin toiselta puolelta. Eli toinen puoli on tällainen ja toinen puoli on tällainen. Nämä on ihan superkivat, mä rakastan tätä kuvioa ja tää kangas on niin pehmeetä. Siis tää on niin pehmeä, niin kuin tässä kelpaa ottaa vaikka päikkärit sohvalla sitten. Ja nää on 45×45, mutta koristetyynyihin saa tosi hyvin lisäkokoa esimerkiksi laittamalla niin kuin normaali ohuemman tyynyn. Et esimerkiksi mullakin on tässä nyt aika ohut tyyny, niin näyttää vielä isommalta, mitä tää niin kuin normaalisti normaalin tyynyn kanssa näyttäisi. Koska mä tykkään isoista sohvatyynyistä tai niin kuin sohvalla olevista koristetyynyistä, mutta sitten laittamalla vähän niin kuin paksumman, niin se menee vähän pienemmäksi. Et jos ei tykkää näin isosta, niin silleen saa helposti vähän säädeltyä sitä kokoa. Tai säädeltyä sitä kokoa, mutta tiedätte mitä tarkoitan. Ja Ellokselta tilasin myöskin tämän ihanan metallikorin. Ja aika monilta blokkoilta tätä löytyikin, olette varmasti nähnyt, mutta siis mä yllätyin erittäin positiivisesti siitä, miten tukevaa tää on. Siis mä kävin hakemassa tän postista silloin yksi päivä, sit mä menin käymään kotikotona, mä laitoin tän ihan täyteen mun tavaroita, mulla oli täällä esimerkiksi maitotölkki, sitten niin täysnäinen, ja täällä oli oikeasti paljon painoa, mutta tää ei vääntynyt mistään kohtaa, että tää on ihan älyttömän tukeva ja tämmöstä niin vahvaa, tämä ei todellakaan mikään pilipalikori. Ja mä ajattelin tänne, että sit kun mä saan hankittua sen torkkupeiton, niin sit sen voi heittää tänne sohvalta pois tieltä, jos on sit enemmänkin vieraita silleen, että se on vaan tiellä. Mutta on ihan superkiva, mä tykkään tästä tosi paljon. Sitten meikkijuttuja. Jotkut YouTube-videoita kauneus-YouTubettajien videoita katselleet siis tietää Carly Bybelin sekä hänen tekemän palettinsa BH Cosmeticsille. Ja mä mietin tätä ihan älyttömän kauan, kunnes mä päätin, että okei, mun on pakko saada tää. Ja mä en osaa käyttää luomivärejä, mutta tässä on ihan älyttömän kivat sävyt. Tässä on 5 mattaa ja 5 tommoista shimmeristä. Eli ne luomivärit on tässä ylhäällä näitä pienempiä. Ihan tajuttoman kivoja sävyjä, just tommosia mauve-sävyjä, mitkä on nyt niin kuin in. Ja sitten nämä 4 täällä alhaalla on niin kuin highlight-sävyjä. Ja mulla oli siinä asuntovastausvideolla, tai siis asuntokysymysvastausvideolla, mulla oli highlighterina tätä sävyä ja se on ihan tajuttoman ihana sävy. Tollanen niin kuin kultainen tommonen haaleanvaaleanpunainen persikka. Ja tässä on myös iso peili tässä kannessa. Ja mitä mä nyt olen ehtinyt kokeilemaan tätä, niin suosittelen todella kovasti. Ja tämä maksoi postikuluineen 16 € vai 18 €, et ei ole todellakaan pahan hintainen. Ja tuli noin viikossa, eli aika nopeastikin. Tykkään tästä tosi paljon, suosittelen.
erittäin lämpimästi. Mä voin tehdä tästä vielä erikseen vaikka jonkun ihan oman postauksen, missä on vaikka swatchit ja kaikki, niin kertokaa jos haluatte. Sitten Sokoksen 3+1 päivillä oli pakko käydä. Mä en yleensä tommosilla käy, koska siellä on niin älyttömästi ihmisiä, enkä missään hulluilla päivillä enkä missään, koska vihaan tungosta. Mutta 3+1 päivillä oli just ne jutut, mitä mä olin katsonut, niin aika hyvässä alessa, joten mun oli pakko käydä siellä. Tai siis pakko käydä siellä. Mut kuitenkin yksi normaalihintainen tuote, minkä mä ostin sieltä, on tää Goshin huutenräjäyskynä, mitä mä oon kattonut ihan älyttömän kauan, mutta tää on ollut aina loppu. Tää on ollut ihan aina loppu. Mutta nyt sitä oli ja nyt minä ostin sen. Tää on siis Sokokselta ja maksoi 7,90. Tää sävy on 001 Nougat Crisp. Ja tykkään, pysyy ihan tajuttoman hyvin, ei niinku mitään pelkoa, että lähtisi esimerkiksi pelkällä vedellä pois. Nimimerkillä kokemusta on. Ja tää on tosi hyvä. Suosittelen. Mulla oli tätä huulissa pelkälteen siinä just siinä kysymysvastausvideolla, eli tää on sävyltään sellainen kiva punaruskea. Tykkään tosi paljon, kiva tämmönen perussävy, mikä menee aina. Sitten ostin myös, kun oli tarjouksessa, niin nämä Lumene Arctic Agua Deep Moisture Night Creamin ja Face Creamin, eli tässä on niin kuin päivävoide, yövoide ja päivävoide. Ja nämä on syväkosteuttavia, eli just hyviä mun iholle, koska mulla on aika kuiva iho ja se vaatii oikeasti sitä kosteutusta. Ja nytten, mitä mä nyt on muutaman päivän näitä ehtinyt kokeilla, niin on tykännyt. Ja nämä oli tosiaan, nämä oli normaalisti oli joku 10, mutta nyt nämä oli 5,90 kappale. Eli ostin päivävoiteen ja yövoiteen molemmat. Sitten samalta sarjalta ostin myös tämmösen syväkosteuttavan silmänympäryskeelin ihan vaan sen takia, että mun silmänympäryksille ei riitä, siis tavallista kasvorasvahan ei edes saisi laittaa silmänympärysalueelle, mutta olen sitä silti tehnyt, tiedän ei saisi, mutta siihen ei riitä siis tämän alueen kosteuttamiseen ei riitä pelkästään niin kuin tavallinen tommonen kasvorasva, niin mä ostin tänne. Ja mä oon tätä saman verran suunnilleen käyttänyt eli muutaman päivän, niin tää on vaikuttanut kyllä tosi hyvältä. Ja mitä mä luin kokemuksia netistä, niin joku oli myös huomannut, että oli vaalentanut tummia silmänalusia. Eli sitä odotellessa. Toivottavasti tekee saman myös mulle. Sitten vielä Sokokselta ostin Batisten Heavenly Volume Dry Shampoo. Eli tämä paljon kehuttu, tai siis näitä Batisten kuivasamppuja kehuttu tosi paljon. Tää on mun ensimmäinen Batisten kuivasamppo ja mä otin tän nimenomaan tällaisen latteille hiuksille tarkoitetun, koska mulla on tosi ohut tukka ja sellainen harva, heikko. Kuitenkin. Niin ja tää on ollut ihan tajuttoman hyvä. Siis ihan niinku, oh my gosh. Ihan superhyvä. Suosittelen. Ja tää maksoi tosiaan 5,50 muistaakseni. Olen tykännyt ja aina nostaa ehdottomasti uudelleen heti kun tää loppuu. Sitten vähän Riviera Maisonia. Tilasin tämmöisen. Tää on siis tällainen krottinkikori. Tossa on toi Riviera Maisonin logo, niin kuin niiden tuotteissa on tän tyyppisissä aina. Ja nää on siis, nää on lasin alusia. Eli täällä on 6 kappaletta tällaisia puisia lasinalusia. Ja siinä lukee, täällä on niinku 2 coffee parking spot, sit 2 wine ja 2 tea. Eli ihan vaan tämmösiä ihan peruspuisia lasinalusia. Ihan vaan sen takia, että kun mulla on lasia toi mun sohvapöytä, niin mä en halua, että se naarmuuntuu. Joten mä pidän näitä siinä, että jos siihen haluaa joku mukin ottaa, niin voi sitten vähän varomattomammin laittaa sen mukin tän päälle kuin lasin päälle. Ja nämä on tilattu Kauniskoti Vilhelmiina verkkokaupasta ja suosittelen kyllä, en ole siis saanut yhteistyön kautta, on ihan omalla rahalla jokaisen sentin näistä maksanut. Mutta oli älyttömän nopea toimitus, siis tuli ihan parissa päivässä ja suosittelen ehdottomasti. Ja samasta paikasta tilasin myös tämmösen maalijakon. Tää on myös Riviera Maisonin ja tää on se M-koko siitä hurrikaanimaljakosta.
Ja tähän mun on pitänyt ostaa tulppaaneja, mutta en ikinä muista. Mutta tää pääsee kans noitten lasinalusten kaveriksi tuohon sohvapöydälle. Tää on just sopivan kokoinen tulppaaneille, joten innolla odotan milloin saan aikaiseksi ostaa ne tulppaanit. Toivottavasti pian. Sitten pari vaateostokset. Mun ihan ultimate favorite on tämä. Tää on siis ihan musta. Ihan musta. Musta ihan perus bombertakki. Ja mä käytiin viikonloppuna, tai yksi viikonloppu tyttöjen kaupungilla, ja mä näin tän JC:ssä siellä. Mä koitin tätä, ja siis tää oli just täydellinen, koska tää ei pussita selästä samalla tavalla kuin esimerkiksi se Pickpockin, mikä niille tuli. Mä koitin sitäkin, mutta mulla se jäi niinku selästä sille hirveästi pussille. Tää oli ihan täydellinen, siis niin. Sitten mä en silloin vielä ostanut sitä, koska mä ajattelin, että en mä tarvi. Sitten mä mietin pari päivää, että ei, että mä tarvin sen oikeesti. Ja sitten mun onnekseni myllyn JC:ssä oli vielä yksi koko jäljellä. Mä varasin sen ja menin ostamaan. Ja mulla on ollut tää sen jälkeen päällä oikeesti joka päivä. En edes valehtele joka päivä. Tää on ihan superkiva. Täällä on tämmösiä pieniä yksityiskohtia. Toisessa ihassa ei ollutkaan, muistaakseni. Sitten taskut. Tämmönen ihan perus. Ja tosiaan JC:stä ostettu ja maksoi 60. Ja niin kun elämäni paras ostos oikeesti. Ihan tajuttoman kiva. Tykkään! Sitten Pickpockista ostin uudet mustat farkut. Eli nämä on nämä perus Pickpockin Never Denim farkut. Ja jos en ole vielä tarpeeksi suositellut, niin ostakaa. Voi vannoa, ette pety. Älkää tehkö sitä elämänne kamalinta virhettä, kun ostatte Carlingsista niitä helvetin Dr. Denim farkkuja, koska ne on saastaa. Laittakaa rahan johonkin parempaan, niin ostakaa nämä. Mulla on nää taas tässä kaikista korkeimmassa vyötärössä. Ja nämä on just täydelliset mulle. Ja rakastan. Ja hinta oli se 64,95. Sitten silloin kun Noora oli täällä, eli joku aika sitten kylläkin jo, niin me käytiin Kinassa ja siellä oli aika paljon kaikki alejuttuja. Niin mä ostin tämmösen ihanan ruosteen punaisen värisen tällaisen neulemekon, missä on auki nämä olkapäät. Ja tää on sama, mut löytyy tää sama mustana ja tää on niin kiva tällainen arkinen ihan perusmekko, että halusin tämän myös tässä värissä. Ja mun mielestä väri sopii aika hyvin vaaleatukkosille. Tai mitä mieltä olette? Mut joo, tää on Kinasta ja tää maksoi 8 euroa muistaakseni. Tai 6 euroa. 8 euroa. 8 euroa. Leikitään, että se maksoi 8 euroa. Kyllä se maksoi 8 euroa, mutta tää on ihan superkivan värinen. Mä tykkään tästä ihan kauhean paljon. Ja tosi kiva tällainen arkinen ihan perus tunikamekko, neuletunikammekko. Sitten vielä pari urheilujuttua. XXL:ssä oli mikä päivä se oli? Viime viikonloppuna vai, niin siellä oli taas aikamoiset alennukset. Ja jumppatoppeja ei voi olla ikinä liikaa, joten mä ostin tällaisen harmaan. Tää on siis tää ihan perusmalli, mitä multa löytyy varmaan kaikissa mahdollisissa väreissä jo. Harmaata ei ollut, niin ostin tämän. Sitten tää on takaa tällaista vähän erilaista kangasta, että hengittää. Ja tää maksoi siis 13 euroa. Nämä on yleensä aika kalliita. Esimerkiksi Zalandolla näitä myydään, oliko se 27 euroa, mitä näiden hinta oli. Mutta nyt oli vain 13 euroa, eli pakko heti ostaa. Sitten mun on pitänyt oikeasti jo ihan älyttömän kauan ostaa jumppaan tällainen ihan perus tämmönen ei tää on niinku huppari, mutta tämmönen paita jumppatopin päälle. Koska voi tulla hieman kylmä pelkän topin kanssa niin kuin siinä aluksi ja venyttelyissä tai tälleen. Ja sit kun mä bongasin tän, tai myös Nikea, mitäs muutakaan, olen niin kuin henkeen ja veren vannoutunut Nike-tyttö. Mutta siis tää maksoi 20. Ihan tajuttoman vähän. Ja normaalistihan nämä maksaa, mä katsoin just niin, tää sama maksaa Zalandolla 44,95 ja Nellyllä 64,95. Et 20 tällaisesta ei tosiaankaan ole paha. Ja tää on ihanan värinen, tällainen ihan neonpunainen. Tosi kiva, tämmönen kirkas. Tää on ihan sairaan kiva. Mulla oli nämä molemmat uutuudet, toi harmaa treenitoppi ja tää niin just eilen aamulla, kun mä olin kahvakuulassa, joten hyviltä vaikutti.
olen erittäin tyytyväinen ostokseeni. Jee! Mut joo, siinä oli mun uusimmat ostokset ainakin todennäköisesti. Ellei nyt unohtanut jotain, jos unohdin, niin voi voi. Tässä oli kuitenkin sellaiset, mitkä tuli ekana mieleen, eli sellaiset kivoimmat. Mutta jos mä löydän noihin jotain linkkejä, niin mä voin laittaa ne tohon alle, koska niitä kysellään tosi paljon. Tai niin kuin yleisesti ottaen tämmöisten videoiden niin kuin linkkejä niihin tuotteisiin, niin mä laitan ne tohon alle, jos mä vaan löydän vielä. Jos en, niin sitten olen pahoillani, mutta ihanaa päivän jatkoa, eli keskiviikkoa, tänään on keskiviikko, ja me nähdään taas joskus. Adios!